toimii. Ai että, hyvää kesää putkari. Ja on siinä pojat syöty makkaraa. Yksi paketti. Kaksi paketti. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kahdeksan. Yhdeksän. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 pakettia makkaraa. Mitä se tekee kappalemäärissä? 23 kertaa 4. Ei meillä taas muuta.